ihmisten liikkumisen tarve ja halu eivät globaalisti tai kansallisesti vähene, vaan lisääntyvät. En näe mitään, mikä muuttaisi tätä trendiä. Ja sitten jos katsotaan globaalisti, niin sadat ja sadat miljoonat ihmiset, jotka ovat nousseet köyhyydestä pois, ovat juuri nyt pääsemässä ensimmäistä kertaa sukujensa historiassa siihen, että vähän niin kuin pääsisi liikkumaan. Massat ovat vasta lähdössä liikkeelle. Turismi on jo pitkään ollut maailman nopeimmin kehittyvä elinkeino, ja varmaankin näin se tulee niin kuin jatkumaan. Toinen on se, että tavaroiden kuljettamistarve ei vähene, vaan lisääntyy. Rajuin esimerkki on kai se, että tarkoitus on, että Suomen rautateillä lähivuosina kulkee miljoonia ja miljoonia tonneja lisää malmia. Mikael Aro voi kertoa, varmaan hänellä on käsitys kuinka monta miljoonaa tonnia, mutta siis historiallisen suuria määriä raskasta tavaraa on tarkoitus kuljettaa lisää. Tämä liittyy sitten myös niin kuin tavallaan elintasoon. Me kaikki haikailemme vähän sen perään, kun työ ja työpaikat on mennyt globalisaation seurauksena muualle, mutta kuka meistä olisi valmis enää ostamaan suomalaisen tuotantokustannuksen mukaisia paitoja tai pukuja, jos siihen siirryttäisiin tai elektroniikkaa tai jotain muuta, kaikkea sitä tarpeellista ja tarpeetonta, mitä päivittäin käytetään. Mä luulen, että muutosvastarinta olisi aika kova. Ja taas megatrendi on kai se, että Koillisväylä avautuu liikenteelle ja nämä tarpeelliset tai tarpeettomat tavarat saadaan vielä nopeammin tänne. Ja mä olen kirjoittanut, näiden faktojen kiistäminen johtaisi yhteiskunnan taantumiseen. No, se on taas arvokysymys, mikä on taantumista, mikä on niin kuin eteenpäin menoa. Mutta tietysti, jos joku näkee jotain suuria murroksia, se on hyvä, niitä kannattaa hakea ja etsiä ja katsoa, jos jotain tulisi. Mutta jonkun muun asian ottaminen suunnittelun perustaksi, mielestäni kun nämä faktat, niin olisi aika riskialtista. No on selvää kuitenkin, että liikenne rasittaa ympäristöä, rasittaa kohtuuttomalla tavalla kansallisesti, aika vähän globaalin vertailuun tai eurooppalaisen vertailun pohjalta, mutta ihan niin kuin riittävästi meilläkin. Täällä on nyt mennyt numerot sekaisin, siinä piti olla varmaan ranskalaiset viivat tai tuollaiset pallukat joka paikassa, mutta siis 4 teemaa. Se, miten tällä tavalla pyritään liikennettä muuttamaan ympäristön kannalta kestävämmäksi Suomessa ja muualla, on ensinnäkin paremmat liikennevälineet, vähäpäästöisemmät, kierrätettävästä materiaalista, kaikin tavoin ekologisemmat. Paremmat polttoaineet. Täällä on paikalla polttoainepuolen asiantuntijoita. Siellä on hyvin suuret hankkeet menossa. Suomi on tässä eturivissä. Meillä on esimerkiksi hyvin kunnianhimoisia biojalostamo-hankkeita nyt, että puusta tehtäisiin dieseliä, jotka ovat jo hakemukset lähteneet Brysselin käsittelyyn osana niin sanottua NER 300-prosessia. Todella mittavia hankkeita ja uskon vahvasti niiden toteutumiseen. Biopohjaisia ja muutenkin parempia polttoaineita. Paremmat liikenneväylät. Mä olen eteläsuomalainen, olen ajan oikeastaan, jos joku kysyy mistä olen kotoisin, niin Ykköstieltä. Elämän kaikki tärkeät paikat on sen varresta, niin kyllä väittäisin, että aika paljon energiatehokkaampaa, turvallisempaa ja näin on sen jälkeen, kun moottoritie vihdoinkin on saatu kuntoon. Sama Anoppi asuu Turengissa, niin muistan hyvin, kun Tampereen moottoritie tuli valmiiksi, että kuinka mukavalta se tuntui. Ja sitten luonnollisesti parempi joukkoliikenne. Mun mielestä se kriittinen kysymys on, että kun tehdään tätä liikennettä ympäristöystävällisemmäksi, on siis yhteiskunnan investointikyky ja halu. Tätä kykyä aina ihmettelee, että miten niin kuin keisarivallan aikana rautatiet rakennettiin ympäri maata, ja nyt niitä ei pystytä kunnossa pitämään. Tai sodan jälkeen rakennettiin valtatieverkko ympäri maata, ja nyt niitä ei pystytä kunnossa pitämään. Kaikki perusvastaus, paitsi että työ oli halpaa, niin yhteiskunta keskittyi sitten infra-asioihin. Sen jälkeen elämän myötä on tullut niin paljon kaikkea muuta julkista palvelua, joka on sinänsä hyvää, ja erilaisia yhteiskunnallisia tarpeita tyydytetään veronmaksajien rahoilla mittaamaton määrä, että sitten rahat ei oikein tahdo riittää näihin perusasioihin. Mutta sitten tämä halu. On selvää, että tiheästi asutussa Euroopassa
ihmiset aika tarkkaan miettivät, haluavatko he lisää liikenneinvestointeja. Kiitoratojen jatkamiset, uusien kiitoratojen rakentamiset, moottoritiet, kaikki tämmöiset näin, niin kyllä ne on tietysti entistä suuremman kynnyksen takana. Mutta kyllä se on aika selvässä, ainakin tiheästi asutussa Euroopassa, että mikä on halu lisätä investointeja sitten liikenteeseen silloin, kun ne muuttavat ympäristöä. Ja tietysti objektiivisesti myös, että mikä on se hinta, mikä ympäristön kannalta jouduttaisiin siitä sitten maksamaan. No sitten metropolit vaativat erityisiä toimia. Mä oon aina ihmetellyt, kun EUlla on ohjelma asiaa ja toiseen, niin miksei tehdä ohjelmaa, että kaikki yli 1 miljoonaa asukkaan metropolit, niiden pitäisi niin ja niin monta prosenttia niin kuin liikenteestä, päivittäisestä työpaikkaliikenteestä saada julkiselle siihen ja siihen vuoteen mennessä. Tämä asia avautui minulle yhtenä aamuna hyvässä BMWssäni Brysselin Ring Roadilla. Oli ihan täydessä jumissa ja mä olin varmaan tunnin siellä ollut ja oli aikaa miettiä, että miten tämä ongelma ratkaistaan. Ensimmäinen ratkaisu, joka tuli mieleen, että rekat pois täältä, kun siinä on Antwerpenin ja Rotterdamin satamat lähellä valtava rekkaralli. No sitten tuli mieleen, että niillä oikeastaan on joku asia, joku niin kuin syy olla täällä. Toinen ratkaisu oli sitten, että nuo muut autoilijat pois, että mulla olisi tilaa. No ajattelin, että joku saattaa olla menossa naapurikaupunkiin tai sairasta sukulaista katsoa, tai että kenties täällä joukossa on autoilijoita, joilla on todellinen syy olla täällä. Ja käteen jäi se, että minä, joka liikun kodin ja työpaikan välillä 5 kertaa viikossa, minunhan ei pitäisi olla täällä. No jokainen, joka tuntee Brysselin, tietää sen antiikkisen rautatiesysteemin, että ei se ollut se junavaihtoehto, joka on helppo ainakaan sieltä Waterloosta päin. Mutta siis tähän painopiste, että suurkaupunkialueilla päivittäinen rutiininomainen liikkuminen kodin työpaikan välillä, jota tekee miljoonat eurooppalaiset, se on niin kuin pakko saada joukkoliikenteen pariin. Mulla on täällä ehdotus. Lopetetaan tykkänä yksityisautoilla ja palvelevat uusinvestoinnit Kehä Ykkösen sisällä. Pidetään paikat kunnossa tietysti. Ehkä autotalleja voidaan rakentaa, kun ne suuret ikäluokat, jotka siirtyy eläkkeelle nyt ja luopuu omakotitalosta ja haluaa kerrostaloon, jos on autotalli alla ja josta pääsee autossa suoraan hissiin. No, tämä mä voin niin kuin hyväksyä. Mutta ei otetakaan suunnittelun pohjaksi Helsingin niemellä sitä, että yksityisautoilu sujuisi sujuvasti. Ei nyt aleta vaikeuttamaankaan sitä, mutta tehdään kaikille veronmaksajille ja muille selväksi, että siihen ei investoida kunnossapitoa enempää. Mä oon vähän epäilevä näiden ajatusten suuntaan yhteiskunnan tiivistämisestä ja sen ekotehokkuudesta. Aika paljonkin epäilevä. Tarkasti juuri Mikael Arolta, että se Helsingin ratapihan uusi liikenneohjausjärjestelmä suunnittelu rakentamiskuluineen, se olisi 100 miljoonaa euroa. 2 hehtaarin pläntille tuommoinen, että junat nyt löytäisi paikkansa ja pääsisi pois. En väheksy sitä hommaa, mutta siis kyllä tällä tiivistämisellä on kustannuksensa. Jos rakennetaan pisararata, mitä sekään sitten taas niin kuin maksaa ja näin edelleen. Ja sitten lämmitetään jalkakäytävät ja ollaan ekologisia, kun mennään rullaportailla ylös alas näin edelleen. Nyt tämä Kalasatama pidetään ekologisen rakentamisen mallikohteena. Voi olla, mutta puhdasta elitismiä. Puhdasta elitismiä. Eihän sillä tavalla, kun täällä rakentamispolitiikkaa, asuntopolitiikkaa toteutetaan, niin kellään tavallisilla ihmisellä ole siellä. Tietysti jollain varakkaalla sitten voi olla niin kuin hyvä omatunto, on pelleilevän siinä niin kuin ekologia sitten tiiviissä kaupunkiasumisessa. Valtavirtaan ei niin kuin mitään niin kuin merkitystä. Et mun mielestä kannattaisi kyllä ihan oikeasti laskea, mitkä on ne metropolien luomat semmoiset kustannukset, joita ruraalimmilla alueilla ei ole. Mitkä ovat ne tarpeet, joita toisenlaisessa nurmijärveläisessä elämänmuodossa tai kiuruvetisessä ei edes niin kuin synny. Ja puhdas fakta on se, että ne maailman kaupungit, joissa asuu 50% väestöstä, kuluttaa 80% energiasta. Mutta siis Suomi liikkuu samoilla välineillä tulevaisuudessa, näköpiirissä olevassa tulevaisuudessa kuin tänäkin päivänä, mutta paremmilla välineillä, ekotehokkaimmilla, sujuvammin ja työmatkaliikenteessä ainakin kaupunki- ja suurkaupunkialueilla, joita nyt Suomessa oikeastaan ole kuin yksi, niin selvästi enemmän joukkoliikenteen varassa. Kiitoksia.